Tervehdys! Tänään filminurkassa on järjettömän paska idea ja tällä tarkoitan samannimistä suomalaista elokuvaa. Järjettömän paska idea on Pamela Tolan käsikirjoittama ja ohjaama elokuva. Ensimmäinen Tolan ohjaama elokuva oli Swingers vuodet 2018 ja Teräsleidit elokuva vuodet 2020, joka sai katsojia elokuvateatterissa todella hyvin, eli 247 088 katsojaa. Tola on myös ohjannut muita ohjelmia. Näyttelijänä hän teki läpimurran vuonna 2005 elokuvassa Tyttö, sinä olet tähti. Hän on ollut mukana myös hyvin monissa muissa produktioissa ja teatterissa. Pidemmittä puhetta, katsotaan leffan traileri aluksi. Olkaa hyvät, tässä on järjettömän paska idea. Me räjäytetään vielä koko pelialaa. Niin räjäytetään. Sinä ja minä, me ei tarvita ketään muuta. Ei niin. Me ei luovuta, että me tehdään jotain, mitä kukaan muu ei ole tehnyt. Tää on tiimityötä. Ei pärjätä tässä yksin. Minun tarvitsisi tiimiä. Sun pitää jatkossa muistaa, että ihan kaikki ihmiset ei ole tietysti mulkkuja. Aika moni on. Elokuva kertoo Ripen, jota esittää Alina Tomnikov, ja Nooran, jota esittää Iina Kuustonen, ystävyydestä. He ovat myös yhtiökumppaneita ja pelisuunnittelijoita peliyhtiössä Grilli. Kestääkö ystävyys mitä tahansa? Tähän kysymykseen haetaan vastausta, sillä pääosan esittäjien ystävyys on katsojan silmin vaikea ja ahdistava. Entä jos toinen alkaa käymään toisen hermoille ja tilanne ristäytyy käsistä? Kuinka paljon voi antaa anteeksi? Paljon kysymyksiä ja niin vähän vastauksia, joten kysytään elokuvan tekijöiltä lisää. Olen jotenkin aina ajatellut, että mä olen myös persoonaltani välillä hyvin ruma ja rujo ja jotenkin, että niin kuin meissä kaikissa on montaa puolta ja jotenkin niin. Mutta silti se oli poikkeuksellisen hienoa. Jotenkin niin kärjistäen jotenkin saada tehdä näin erilainen rooli, mitä niin kuin on Suomessa itse niin kuin aikaisemmin saanut tehdä. Ja että olihan se mun mielestä myös todella kiinnostava roolitus Pamelalta, että hän nimenomaan näki just minussa sen vimman, joka niinku se sisällä on, ja sitten sen samalla ehkä sen herkkyyden, ja se oli mulle jotenkin just tärkeää, että juuri Ripen henkilössä just niissä pienissä hetkissä, missä se oli mahdollista, niin näyttää se niinku toinen puoli sen sellaisen niinku kohkaamisen ja räjähtävyyden niinku alla. Mut mennään tähän järjestelmän paskaan. Sulla oli siinä pelifirman omistajan rooli, ymmärsinkö oikein? Kerro vähän siitä roolista, minkälainen se oli. No siinä mä esitän Iina Kuustosen hahmon ex-miestä ja sitten Alina Tomnikovin hahmon pitkäaikaista lapsuuden ystävää. Tämä kolmikko on tosiaan päättänyt ystävyyssuhteistaan huolimatta perustaa myös firman pystyyn yhdessä. Ja siinä sitten käsitellään läheisriippuvuuden saloja. Sitä, että missä vaiheessa ystävyyssuhteesta tulee riippakivi, ja että vaikka niitä asioita voisikin valitella, että on ihan helvettiä, niin onko se kuitenkin vähän oma valinta olla siinä helvetissä? Hei, anteeksi. Miten tämä merimakkara voi olla koko ajan hädässä? Ja mitä nämä neulakalat oikein tekee? Nämä on se hahmoja. Ja nyt vaan sattumoisin asuu biologisesti nimenomaan sen pyllyssä. Miten voit kohtaa noin enää sitä pois? Tämä on mun inspiraatio. Miksi sua häiritsee? Se merimakkara hengittää sieltä sen peräaukon kautta, niin silloin ne pääsee sujahtaa sinne. Niin, ja neulakalat puhdistaa sitä anusta. Niin. Olenko minä ainoa ihminen, joka välittää tästä ollenkaan? Meidänkin lapset pelaa tätä. Mitä väliä? Se on piirretty hahmo. Se on minä! Se on merimakkara! Mä en tiennyt koodaamisesta mitään. Se jotenkin, mun aivot ei ihan vieläkään niin kuin pysty sitä niin kuin ymmärtää. Mutta ja just sen takia, koska mä halusin, että koska Ripe on niin suvereeni siinä koodaamisessa ja se on myös tosi paljon keskittää siihen sen oman osaamisen, koska muuten on vähän haastavaa olla oma itse, niin mä halusin jotenkin ymmärtää sitä ja olla, kun mä kirjoitan kahdella sormella, siis silloin kun mä kirjoitan, niin mä halusin myös siinä pikkasen kehittyä, niin mä vierailin monessa pelifirmassa, kunnes mä sitten löysin semmoisen yhden pelifirman, joka oli tunnelmaltaan vähän samantyyppinen, mitä mä tiesin, että Pamela hakee, ja sitten mä löysin sieltä takanurkasta sellaisen tyypin,
josta mulla tuli heti semmoinen viba, että tossa on jotain kiinnostavaa. Ja mä esitin sille satoja kysymyksiä, mä kuvasin hänen käsiä, kun hän koodasi. Mä pyysin tuotannolta samanlaisen näppäimistön kuin tällä kyseisellä henkilöllä on. Ja niinpä, mä mun mielestä mä tein silleen, että mä joka päivä pakotin itteeni tekemään sitä samaa sormiliikettä, sen sormiharjoitusta, mitä mä olin kuvannut, että mitä tää tyyppi oli tehnyt. Ja koska mä halusin, että sitten kun tulee se hetki, että mua kuvataan, että mä en vaan niin kuin jotain tee. Niin se, koska se on, jos sä vaan teet näin. Jos mä vaan teen näin, niin se näkee. Ja siksi mä halusin, että mä pyysin sitä, mä muistan, mä pyysin sitä koodaamaan, että kun tässä elokuvassa tämä pelifirma on kehittänyt tämmöisen pelin nimeltä Sea Anemones, jossa on kolme henkilöä, on tämmöinen vuokkokala, pellekala ja merimakkara. Merimakkara on semmoinen kurkunmuotoinen tämmöinen näin, ja niin mä pyysin, että miten koodataan se merimakkara niin kuin lurpsahtamaan. Niin sitten se teki semmoisen, että no ehkä se olisi jotenkin about näin, ja niin sitten mä opettelin niin kuin sen koreografian. Et mä toivon, että se ainakin parhaani teen, että se menisi läpi pelialan ihmisille. Mitä? Mitä täällä tapahtuu? No mitä sinä? Tämän piti olla lehdistötilaisuus. Se on mä luulin, että se on joku ahdistelija. Ahdisteliko se teitä? No se olisi voinut ahdistella. Se on maailman kolmanneksi suurimman sijoitusfirman omistaja. Vaikutti todella epäilyttävältä. Me ei tarvita sen rahoja. Hei! Rahoja. Lopeta. Meillä on 10 000 ulosotossa. Meillä on palkkoja maksamatta. Joo. Mä olen Fajalle vielä kaivan saatanasti rahaa. Mä tiedän. Ei hätää. Tää tilavuokra oli kallis. Tää teidän show oli kallis. Rauhoitu. Mä hoidan tän. Trille on vihdoin huomattu. No, meillä on 3 lasta. Ei voi enää sooloilla. Otit sä jostain niin kuin todellisesta elämästä mallia, miten johdetaan pelifirmaa vai? Kyllä. Vai oliko Pamela kertoa, että teen näin ja näin? No, mä ehkä enemmän keskityin vaan siihen, että miten mä miten tämä niinku Samson hahmo yrittää pysyä järjestää näiden kahden naisen kanssa. Et se on niinku sit tässä, ja sitten siinä välissä voidaan yrittää jotenkin olla hallinnollisesti hyvä, mutta se oli se niinku kulma, mistä lähdettiin. Saisit ihan varmasti Kelan terapiatuen, jos sä vaan hakisit. Siis miten se, että mä meen terapiaan, auttaa siinä, että sä oot pilaamassa sun elämän? Miten uskaltaa näytellä niin sellaista ihmistä, joka ei välttämättä koko ajan ole pidettävä henkilö. Mäkin mä oon nähnyt tämän elokuvan itse asiassa 3 kertaa. Ja muakin välillä ärsyttää se Ripen käytös. Tai en tiedä, muakin. Mä nyt oletan, että jotakin muuta ärsyttää. Mutta ja mun mielestä se on tosi jotenkin kiinnostava reaktio, että jotenkin se henkilö ärsyttää sen tekemiset. Mutta mä itse henkilökohtaisesti just silti koko ajan ymmärsin, että mistä ne kumpus ne hänen toimintatavat. Ja se olikin ehkä just se suuri työ, että me 4 kuukauden ajan tavattiin Pamelan kanssa tosi paljon, puhuttiin, käytiin läpi sitä, että mitä se Ripe voisi olla, haastettiin toisiamme, ei lyöty heti lukkoon, vaan niinku, ja sitten lopulta sieltä niinku kiteytyi ne tärkeimmät ominaisuudet. Ja jotenkin mulla oli tärkeää se, että mä pystyn olemaan koko ajan sen Ripen puolella. Mä niin kuin rakastuin siihen henkilöön, mä jotenkin näin hänet, mutta jotenkin se, että vaikka mitäs ikinä se tekikin, niin että mä jotenkin pystyn olemaan aidosti sen puolella. Ja se vaatikin just semmoista pitkällistä työskentelyä, että mä jotenkin pystyn joka hetkessä jotenkin olemaan sen puolella, vaikka mä itse henkilökohtaisessa elämässä saattaisin niin kuin toimia tilanteessa eri tavalla. Hetkinen, hei, mikä toi on? Mikä? Sormus. Herra Jumala. Mitä? No Noora on mennyt kihloihin. Mitä? Tämä elokuva on sellainen, mitä ei kyllä koskaan aikaisemmin nähty. Mä en ainakaan itse ole nähnyt. Tässä on sellainen tosi vielä kiehtova jotenkin kieroutunut twisti. Ja sellainen epämukavuus, mikä tulee siitä, kun sä näet, että asioiden ei kuuluisi mennä noin, ne menee silti. Ja miksi ihmiset ei lopeta sitä? Mun mielestä tämä elokuva kannattaa katsoa, koska tämä on koskettava ja hauska. Ja se on ihan mielettömän hienosti kuvattu myös. Että jotenkin siinä päästään niinku niihin henkilöihin lähelle. Ja jotenkin
Musta se on poikkeuksellista, että on semmoinen elokuva, joka ei ole niinku silleen ranteet auki masentava, eikä sit toisaalta sellainen, että vaan niinku nauraa läpi, vaan sitä, mä ainakin kun mä katsoin tämän elokuvan, niin mulla oli jotenkin helppo viettää aikaani sen kanssa. Ja sit se vahingossa jotenkin pisti mut miettimään. Vittu, me räjäytetään vielä koko peliala. Niin räjäyttää. Sinä ja minä, me ei tarvita ketään muuta. Ei niin. Me ei luovuteta. Ei niin. Me ei luovuteta, me tehdään jotain, mitä kukaan muu ei ole tehnyt. Joo. Me ei luovuteta. Ei, vaikka pitäisi piirtää pillunnäköisiä meripukkoja maahan ja kuuhun vielä 5 vuotta lisää. Aivan, mutta me ei mennä siihen, me ei tarvita muita. Ei niin. Me ei myydä itseämme. Ei niin. Mä oon miettinyt, että jos menis naimisiin. Minusta järjettömän paskan idean elokuvassa on sanomaa, joka ansaitsee tulla kerrotuksi. Tosin toteutus olisi voinut olla toisenlainen, sillä elokuva vaihtelee välillä jopa taideelokuvan atmosfääreissä. Alina Tomnikov ja Iina Kuustonen sekä Tsike ovat vakuuttavia rooleissaan. Pamela Tolalta kysyttiin, että mikä on se järjettömin paska idea. Hän vastaa, että elokuvassa on monta järjettömän paska idea ja lopulta ne ideat voivatkin olla hyviä. On hyvä, että käsitellään läheisriippuvuutta ja äidin sekä isän suhdetta lapsiin, sillä hyvin monilla on traumoja näissä asioissa. Pamela Tolan käsikirjoittama elokuva peilaa alitajuisesti myös hänen omia tuntemuksia, sillä hän kertoo, että olen halunnut käsitellä elokuvan keinon ystävyyden ja riippuvuussuhteita. Hän jatkaa, että muutama syvä ja pitkä suhde on aikuisena päättynyt tuskallisesti välien menettämiseen. Järjettömän paska idea elokuvan päärooli on Alina Tomnikovilla ja hänet valittiin Ripen roolistaan European Shooting Stars 2023 ohjelmaan. Elokuvasta jäi kuitenkin erikoinen maku minulle, enkä päässyt sukeltamaan elokuvan maailmaan täysillä. Leffan hyvästä ideasta huolimatta annan sille vain 2 tähteä. Kiitos taas seurasta ja ensi kerralla taas uusia leppoja ja tarinoita. Moi moi!